Näissä tilanteissa Heinemäen, jos itse olisin coachin, niin laittaisin hänet ilman muuta juuri näissä tilanteissa. Koko vaihtaa odotuksia, siinä on Kaapolla paikka. Nyt muuta lähdetään hakemaan! Kaapo! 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 Yes! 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 Kaapo Känkkönen! Kaapo Känkkönen! Jumalista, mikä seppä! Ei hyvänä aika, mikä äijä! Ei hyvänä aika, mikä äijä! Siellä on, se painaa keskelle maalia! Se painaa keskelle maalia! Nota siihen ihan pienen kiven! Ei Ristous Känkkönen siirtää 3-0 ja nyt taisi tulla ihan pikku kuti sitten allekirjoittaneelta housuun. Eihän tää jääkiekkopeli voi hienommalla tavalla päättyä. Ei todellakaan, että Tässähän meinaa tulla aikuiselle ihmiselle saatana tippa silmään. Maalivahti tekee maalin. Maalivahti tekee maalin.